Prometec Cooling biopolttoaineen laadunvalvontapalvelu tuottaa voimalaitokselle jopa 20% säästöt polttoainekuluissa. Cooling toimii näin. Biopolttoainetoimitus saapuu voimalaitokselle. Paikalla on Cooling-mittausyksikkö, joka varmistaa luotettavan näytteenoton. Cooling-mittausyksikössä näytteet käsitellään ja tutkitaan pikamittausmenetelmällä. Polttoainekuorman kosteus ja todellinen energiansisältö saadaan tietoon reaaliaikaisesti. Mittaustulokset siirtyvät heti polttoainetietojärjestelmään. Tulos varmistuu vielä standardien mukaisella uunikuivausmenetelmällä. Cooling-hyödyt näkyvät heti. Tasevirhe pienenee. Maksuperusteena on kuorman todellinen energiasisältö. Voimalaitos saa merkittäviä säästöjä ja polttoainetoimitusten laatu paranee. Cooling kokonaispalvelu toimii ympäri vuorokauden joka päivä. Virheetön näytteenotto ja reaaliaikaiset tulokset tuottavat välittömiä, mitattavia säästöjä ja koko toimitusketju hyötyy. Ota yhteyttä. Saat meiltä alustavan laskelman voimalassanne saavutettavista säästöistä. prometec.fi